Blue skies all the way. We laugh, we joke, we sing. What a beautiful day. Not a cloud in our... Hei, hei, hei! Nää ei oo mitkään ihan tavalliset Tinder-treffit. Pirjo ja Pekka. Jos sä haluut oikeesti tutustua Eetuun, sun pitää ensin treffaa sen vanhemmat. Uskaltaisitko sä antaa rakkauselämäsi sun porukoitten käsiin? Vinksahtanut deittishow. Treffaa mun vanhemmat. Alkaa 1. maaliskuuta. Subilla. Ja muuten ihan tosi tarkoituksella.